No niin, tervetuloa Miken kanssa menneisyyteen jälleen. Meillä on seuraava tämä, mitä nyt katsotaan, niin on tämmönen vanha kaikuluotain. Ja tämä on jostakin vuodelta 90 tai 91 ja muistaakseni tämä tuotiin Amerikasta. Ja tämä oli monta vuotta käytössä tässä ja nyt ei pääse sitä näkemään, mutta käytännössä se oli aika yksinkertainen, että siinä oli isoja kaloja ja pieniä kaloja. Ja koska tuossa lukee tuo depth, niin todennäköisesti siinä on myöskin ollut tuo korkeus. Ja nappejakin on aika monta. Muistan, että tässä oli semmonen iso akku oli veneessä. Ja kyllä tämä toimi aina ja itse en ole ollut millään tavalla kovin kova kalamies, että mua enemmän se oli kiinnostava tämä grafiikka ja kaikki näyttöjä, ja kun näki kalat, niin se oli kuitenkin 35 vuotta sitten aika erikoista. Täällä se on ja hyvässä kunnossa. Tässä löytää ne kaikki loput osat siihen.